Lähettiin tähän Näätämöjoelle vielä illaa kähmässä heittelemään. Tuli jo sieltä 1 kiloinen, mutta se nyt sattuu olemaan vaan hauki. Ja se piti laskea takas, kun eihän sitä haukea, kun sitä saa sieltä kotonakin. Nättihän tää on paikka. Kello on 9:15, että hyvin täällä on valoisaa vielä, aurinko on vielä näkyvissä. Allani tuossa koittaa ottaa kalaa vielä. Pitää itsekin lähteä tuohon samoille paikkoille. Siinä harria käy pinnassa. Ja olosuhteet on kyllä upeita. Pientä tammukkaa siitä tulee. Ollaan odoteltu, että milloin se alkaa se koko suurenemaan. Nyt on ollut vielä pientä. Kohan tässä nyt vielä koitella.